tarkoituksemme. Tarvitsemme lisää. Ruhtinas Lunala, ikuisen yönvartija. Ota vastaan veriuhraus. Oikein hyvää iltaa, arvoisa paketti kansa. Hola. Toisin sanoen, hyvää Halloweenia vain teille. Olemme nyt summonoineet sekä Rontin että Rontin kanssa availtavat. Ja meiltähän löytyy monenmoista tavaraa täältä. Kyllä, meillä on Halloween-aiheisia Pokemon Trick or Trade mini-boostereita. Muutamia. Sitten Rontilta löytyy Alakazam EX Collection boksi. Herätetty kuolleista. Kyllä. Aivan. Sitten häneltä löytyy myös pari Giratina-kuvitusta. Lost Origin. Kyllä. Settiä. Toin mukanaan peilimaailmasta. Rankka matka. Kyllä. Ja sitten meillä on Sun ja Moon Base boostereita. 4. Eiköhän sammuteta kynttilät. Ruvetaan aukomaan. No niin, lähdetäänpäs testaamaan vuoden 2023 Trick or Trade boostereita. Mähän en ole näitä avannut vielä kertaakaan. Eikä Mariannekaan. Joo. Oliks Rontille nää tuttu? On tuttu ja mä ostin Pikachu suoraan irtona sitten. Instagram-käyttöiden Pokemon. Oliks tässä Pikachu? Ihan Pikachu. Oliko se Toisesta edeltävä? Mä en muista. Joku Pikachu Halloween setin ostin. Joo. Käsittääkseni näissä on korttitemppu se, että siirtää yhden tuolta takaa eteen, niin sit se on niinku viimeisenä se. Okei. Nämä on tosiaan jo tällä Scarlet ja Violet hopeareunuksisella. Ei olekaan kaikki, niin siis tää on vanhempi. Niin tää on Lost Origin. Okay. Tää on ihan base Scarlet ja Violet. Ja sit siellä on Spectrier. Hamuhebo. Joo, eli tuossa jo aikaisemmin ilmestyneitä kuvituksia löytyy näistä pikkuboostereista. Voiko näissä tulla vetua? No mikä näissä nyt se on laskee? vähän, että minkä määrittelee vedokset. Mun mielestä näistä jokaisesta tulee just niinku holo, mutta se mikä siellä on se halutuin, niin riippuu ihan susta itsestään. Yleisesti ottaen aika moni varmaan metsästää Mimikyuta. Niin. Jos tearii niitä. Ai niin, meillä on muuten sleeveitä. No ne voi hakea myöhemmin. Ei varmaan saada mitään kummiskaan. Niin. Ihan hirveästihän näissä ei oo ylipäätään näitä kuvituksia. Onko se joku 10-12 eri mahdollisuutta, mitä täältä ylipäätään voi tulla? Mä en itse tarkastanut sitä. Houndoom. Nice. No joo, Houndoom on ihan cool. Koira suoraan alamaailmasta. Tää on kyllä ihan siisti kortti. Sopii hyvin tää Purpitsa Pikachu tohon. Varjokin.
on teoriassa määriteltävissä kaikki kortit tästä setistä muuten Pikachu-korteiksi, koska Kato, niissä mä on toi... kerkäsin jo tuhota tänne. Oh no! Sori-kortit. Brutalisoit ne heti. No joo, Nää on mä- Marshadow. Hei, siinä on kynttilöitä. Nice. Nois, sopii hyvin tähän Kormivan tunnelmaan. Jep. Ja kummitusta vielä löytyy. Meidän karmiviin naamoihin. Hetelläkin on naamari. Sukulaissielu. Kyllä, Naamari päässä on elämä hyvin. kyllä. Voi ostaa rosinoita. No niin, ja seuraavaksi on tarjolla Alakasan EX-boksia. Yes. Mites tää nyt pelattiin? Itellä on ollut hyvä tuuri nyt näissä ainakin Zapdos EX-laatikossa. Mulla tuli Blastoise, Full Artti. Saa nähdä mitä tästä nyt tulee. Vai tulee komittaa? Siinäkin oli sama määrä boostereita. Joo. Nää tekee mulle näin. Sulla on muuten ollut yllättävän niin kuin omalaatuinen onni noissa booster-kääreiden avaamisissa. Kyllä. Aina kuoriutuu se kalvo siitä päältä vaan. Tai... Mä en muista, oliko tässä joku kiska. Ainakin energia on pohjalla. Joo, energia on viimeisenä. Ja On. sit... Bellsprout, Magikarp, Monkey, Turnipsi. Istutettu nätisti. Devgommi. Mikä se nyt Sekin. on? Kala. Oi. Mike Tyson. Jep. Tää ehkä oli pelottava, jos tää tulisi kadulla vasta. No joo. Pataa. Joo, Nidoking. Ja väärän kehitysmuodon perään vielä. Sepä. Loukkaavaa. Vetää naispuolinen kakkosmuoto ja miespuolinen Jep. vikamuoto. Jos olisi edes tullut Nidoqueen ja sitten Nidoking siihen heti perään, se olisi ollut cool. Mutta Nidoqueenhän ei pysty pariutumaan Nidokingin kanssa. Okei. Onko se vaan dikkautuma? Se pystyy pariutumaan niiden nuorempien muotojen kanssa, Okei. mutta ei Nidoqueenin kanssa. Mielenkiintoista. Miksiköhän Sus. tämä Se onhan niinku tää yksi näyttelijä oli. Nainen täyttää 23 vai 25 nyt sen jälkeen eikä. Eikö se ole Leonardo DiCaprio? Joo. Hyi sua. Duduo. Dodo. Siis tosiaan mulla puuttui Speed Drill, Energy Sticker, sitten se koura, minä en muista, itemi oli. Joo, niin siis se kourahan on muutenkin vielä tosi käyttiskortti. Jännä, että sitä ei olisi tullut sulla. Jep, ollen. Vaikka on aika hävyttömän paljon tullut availtua näin. Ja Dodrio. Nice. Samasta pakasta Doduo ja Dodrio. Nice. Siinä voi sitten kehittää, jos haluaa. Aika tyllyltä vaikuttaa vielä tähän asti. Mutta vielä 2 edelläkin, että sieltä tulisikin jotain jännää. Kolmipäinen kalkkuna. Kyllä. Ei ole vielä edes holoenergiaa tullut. Sepä. Mikä Sekin tämä on. on? Myöskin aika yleistä, että sieltä tulee se kiintävä energy. Grabby. Joku. Iso grabby. Mahakas. Jep. Loister. Ja Lisää Nidoking. Taas. Okei. Ja Ja jolta. jolta. Okei, no nyt näyttää aika Nyt pahalta. on Nyt tyyli on paketti. kyllä. Tää on aina kun teidän kanssa aukas. Ai. Meidän vika. Jep. Meidän huono tuuri tarttuu sinuun. Kyllä. No mut siis toivon mukaan se nyt tarkoittaa edes sitä, että me vedetään meidän paketeista jotain hyvää, Totta. koska sit jos se on niinku vaan miinus ja miinus, niin sit se on täyskirous. Olisiko edes holo? Ehkä tämä on merkki jostain suuremmasta. Tuo varmaan ehkä aina tulee tuo. Sieltä tulee nyt Zapdos. Se muuten puuttuisi. Mulle löytyi promoon ase, mutta Niin sehän on vissiin tässä vedettävänä vaan full arttina, tai siis ultra rarena.
tyypillisesti se ainakin on silleen, että jos jostain Pokemonista laitetaan niinku Promox-kortti, niin sitten siitä on vaan niinku full art-versio. No niin, tulisiko No silloin kiitos. pikkuvoitto? Pikkuvoitto. Mistä? Hei, tää nyt menee mun kansiin. Ainakin se. Voiton tie. Oi, tuskahymy. Aika raffia. Tosi lohduttava paketti. Ehkä Mariannen on aika avata omaa herkullista Sun ja Mooniaan. Katsotaan. Mielenkiintoinen aikakausi, jos jotain. Mutta hei, katsotaan mitä mun Lunala boosterista tulee. Lunala GX kelpaisi edelleen. Mä oon niin monta vuotta metsästänyt sitä. Ja mikä tässä oli tää korttitemppu? Korttitemppu oli 3 eteen ja energia pois. Lehtienergia, ui juma. Tulee kyllä niin nostalgia-vipat tuosta energiasta. Meillä on Blipper, Repel, sitä tarvitsisi kyllä. Korsola, Pyll. No ylipäätään ihmistä niin monta. Ihmisrepellent. Grubbin. Siinä on lisää lintuja. Siinä on reverse ja lintu. Nätti lintu. Tämä on niin kuin sanoin, mielenkiintoinen aikakausi. Mielenkiintoinen veto ensimmäisestä paketista. Kyllä. Ja tämähän oli sitä aikaa, kun oli GX-kortteja olemassa. Se olisi ihan hauska, jos saataisiin yksi sellainen GX, mikä meiltä puuttuu. Kyllä, juuri tämän aikakauden Full Art GX olisi semmoisia, mistä mä tykkään erityisesti. Musta joskus Charizard GX. Sillä oli se mielenkiintoinen isku, että sai diskarttua 10 niin, se oli se Burning Shadows. Joo, se on 3. setti Sun ja Moonia, eli 2 settiä eteenpäin. Ja tässähän oli vielä Fairy-tyypin Pokemonella ihan niinku oma tyyppinsä pelissäkin. Ei ole enää Rippandeerus. Team Skullgrunt. Good old. Vanha kunnon. Togedemaru. Muistaa varmaan kyllä. Team Skullgrunt. Joo. Makuhita. Caterpie. Timerballi, nyt joku. Ei! Parasect. Menee sienikeittoon. Oi, mä tykkään tää ilmeestä. Niin tyhjä ja... Snip, mutta kuka? Siitä tulee vähän sama viba kuin siitä, kun sä spawnasit sieltä maailmasta. Tuo on vielä niinku lemua. Siitä lähtee muista lemua vaan. Lemua. Mutta hei, kenties Samuelin Sun ja Moon boostereissa olisikin jokin GX. Niin, toivotaan. Vielä on Halloweenia jäljellä. Vielä tulee... En kyllä enää ikinä summonoi mitään laatikoita mistään Joo. Jos niinku näet ylyjää. Kovasti nähtiin vaivaa. Oikein hienot rituaalit pidettiin. Kyllä. Ei mitään. Rondin verta litratolkulla hukkaa. Tämän takia. Jep. Niin paljon potentiaalia tässäkin setissä, niin mihin ne kaikki niinku potentiaaliset kortit on mennyt? Tää oli muuten ihan kiva tää laini. Ja Gumshoes GX. Tää on niinku, jos sanotaan, että kengänpohjassa on purkka ja se ärsyttää, että sulla on kengänpohjassa purkka, niin tää kortti ärsyttää enemmän kuin se, että sun kengänpohjassa on purkka. Mutta toisaalta sillä on samanlainen hiustyyli kuin mulla. Toki mulla on vähän jo lähtenyt kasvaamaan, mutta aika lähellä. 2 marjaa. Kyllä. Totta. Huonota hampaat. Ehkä sun pitäisi tehdä Gumshoes-dekki. Kyllä. Mutta mielenkiintoista tässä on, että meiltä puuttuu tämä. Niin, mehän saatiin tosta full arttia aikanaan 2 kertaa. Se on ihan perus. Ansio on täydetty. Mutta eikö tää on nyt sit vähän niinku tietyllä tavalla jo perinne, että me saadaan Sun ja Moon boostereista Gumshoes GX. Tai Tauros GX. Katos Double Colorlessia. Vanha kunnon. Jos laajennettua vaan pelaa, niin se ei oo hassumpi. Dratini, Lillipup, Bounsweet, Psyduck, Lima. Reverse.
Varokaa heikkoa jäätä. Beware. Nallukka. Joo, varo vaaraa. No, se oli sellaista menoa, mutta vielä olisi. Vielä on mahdollisuus johonkin. Ei välttämättä mihinkään hyvään, mutta no Gardevoir on aika siisti. Shiny Gardevoir. Niin, eli hetkinen, eli tässä setissä oli mahdollista saada Radiant Gardevoir. Joo. Se olisi ihan kiitettävä mahdollisesti. Joo, ei se nyt tähän mennessä ole ollut mikään hirveän vakava juttu, että me ei muistettu ottaa tähän pöytään noita. Mites tässä meni? 3 eteen? Joo, sekin oli vielä 3 eteen. Niin, ei otettu noita sleevejä tähän pöytään nyt, mutta ei me olla menetetty siinä mitään. Hyvin ollaan ennakoitu. Kyllä. Siellä on nyt relikanttia. Yes, imuri. Lost Vacuum on tällä hetkellä todella hyödyllinen tiettyjä dekkejä vastaan standardissa, eli Andenee. Jynx. Tää oli tympeä muuten Frellus. Joo, mulla puuttuu siitä 151 pistä Jynx. Sekin olisi voinut tulla. Jep. Hei. Mehän manifestoitiin se. Ja hei, tää Machamp on muuten kans aika hauska. Nice. No, laiha lohko. Joo. Vielä yksi. Ehkä sieltä tulee jotain herkullista. No, nyt rupeaa jännittää se 151 ultralaatikon kanssa. Mut siellä on niin paljon niitä boostereita. Sieltä nyt täytyy tulla jotain. Ees mikä puuttuu, jos ei muuta. No. Pelonsikaiset tunteet siitä. Mitä vittu? Ne on pakattu kostoksi. Jep. Tykkään tän energian. Se on aika Big energy. Kyllä. En itse sano, että boss energy, mutta big dick käy. No tässä on katkarapuoli. Eikö Ei Pikachu. Tää nyt olikin Joo, ei mikään ihme. Rakalta. Sulla tuli siinä Halloween-setissä. Joo. Thornberry. That's it. Oliko siinä kaikki? That's all folks. Siinä oli kaikki. Kiipas tylypäivä. Semmonen Halloween. Mutta hei, meillä on Gumshoes GX. Tästä meidän Halloween availustahan voisi sanoa, että ihan kamalaa. Kiitos kun katsoitte, mutta älkää vielä lähtekö mihinkään, sillä Halloween-rituaalin lisäksi meillä on teille pieni kilpailu. Saatte nimittäin yrittää parhaanne nimetä minun ja Mariannen Halloween-hahmot, ja paras ehdotus voittaa 2 viime vuoden Trick or Trade boosteria sekä 2 tämän vuoden Trick or Trade boosteria. Laittakaa hei ihmeessä hauskoja nimiehdotuksia meille tulemaan ja me sitten valitaan sieltä sitten yhdessä parhain ehdotus. Ja jostain saakeli helvetin Anttilasta hommat. Helvetissä on vielä Anttila. Jep.